anteeksi, ei tää saa kuvata, hei. Tää on itse asiassa ihan hyvä tälle. Sitten toi laitetaan niinku tähän. Jatko XLR. Joo. Se on aika huomaamaan. Sitten voi käyttää siis näin. Sitten tässä mulla on niinku kaikki mahdollisuudet. Niin, toi asentokra paljastaa heti. Se on ihan sama niinku... Se on tätä. Joo. Toi on hyvä. Mitäs? Mitäs? Ootko sä saanut jotain iltapalaa? Joo, syö kaikki mahdollisuudet.